Marttyyrien ääni on vainottua seurakuntaa palveleva yhdistys. Tervetuloa Marttyyrien ääni podcastiin mukaan. Elämme vuoden 2021 ensimmäisen kuukauden eli tammikuun viimeisiä päiviä on 89. päivä tammikuuta. Toivotan sut tervetulleeksi Marttyyrienäni podcastin mukaan. Ja tällä kertaa meillä onkin monenmoista asiaa. Meillä on haastattelua aika pitkältä. Meillä on haastattelussa indonesialainen kristitty nainen, joka kertoo, Indonesian vainottujen kristittyjen tilasta ja tilanteesta ja siitä, miten evankelimin työtä siellä voidaan tehdä. Tämä tulee tämä haastattelu tässä seuraavassa osiossa uutisten jälkeen. Kolmannessa osiossa meillä on Eritrea-kampanjaan liittyvä todella mielenkiintoinen nuoren naisen story, Sesuna-nimisen nuoren naisen story, joka on todellinen uskollinen Kristuksen palvelija. Ja lopussa katsotaan tietysti tulevia tilanteita. Mutta meillä on kolme tämmöistä uutista ja tarinaa maailmalta vainotuista kristityistä, joihin haluan tässä välittömästi mennä. Ensimmäinen näistä on meille aika tuttu henkilö, joka on taas kerran uutisissa. Kyseessä on Mary Muhammadi, joka on kristitty palava nuori Jeesuksen seuraaja Iranista, joka myös on ihmisoikeusaktivisti. Ja jos olet kuunnellut aktiivisesti näitä Marttyyrien ääni-podcasteja, niin sä muistat, että tuossa 2020 vuoden kesällä ja vielä sitten alku syksystäkin, niin tämä Mary Mohammedin tilannehan oli paljon meillä tapetilla. Ja, ja, siinä myöskin sitten kulminoitu paljon sitä Iranin tilannetta, jota tässä koronaviruspandemian aikana on tapahtunut, ja Iranissa siellä on ollut tosi huolestuttavaa kehitystä ja ihmisoikeuksien tukahduttamista, ja tämä Marin tarinahan oli siitä sitten ihan oiva esimerkki, toisaalta surullinen esimerkki tietenkin, ja luen täältä näin. 23. päivä ensimmäistä on tullut tämä ICC uutinen, joka on pohjana. Mary Mohammad, joka on iranilainen kristitty ja ihmisoikeusaktivisti, on taas kerran pidätetty. Tämä tapahtui 18. päivä tammikuuta. Mary tunnetaan julkisesti hänen uskon vakaumuksestaan ja aktiivisuudestaan Iranin ihmisoikeusasioissa. Viimeisimmän pidätyksen takana oli Iranin moraalipoliisi, jonka mukaan Mary piti hijabia, ja siis jos joku ei tiedä, hijab on tämä islamissa pidettävä naisten päähine. Poliisi mukaan Mary piti hijabia epäsoveliasti, hänen farkkunsa olivat liian tiukat ja hänen takkinsa ei ollut napitettu. Samat iranilaiset viranomaiset ovat jo kerran aikaisemmin syyttäneet Maryä samasta asiasta. Huhtikuussa 2020 Mary oli pidätettynä vankilassa kuuden kuukauden ajan, koska hän kuului paikalliseen kristilliseen seurakuntaan ja oli mukana osallistumassa rauhanomaiseen protestiin. Vaikka hänellä olikin hyvät välit työnantajansa kanssa, niin Mary ei ole pystynyt palaamaan töihin pidätyksensä jälkeen. Mary mielestä on ilmeistä, että viranomaiset painostavat hänen työnantajansa, jotta hän ei voisi olla töissä siellä. Maryn elämä on keskeytynyt moneen kertaan, eikä Iranin hallitus anna hänen elää normaalia elämää sen jälkeen, kun hän on päässyt vapaaksi vankilasta. Otetaan tämä Mary taas kerran meidän rukouksiimme. Hän on mun mielestä todella, että miten se sanois innostava esimerkki siitä, että noinkin ihmisoikeuksia polkevassa maassa, kun Iran ikävä kyllä on, niin siellä on tuommoisia rohkeita Jeesuksen seuraajia, jotka ei ainoastaan uskon, vaan myöskin sen kansan hyvinvoinnin takia uskaltaa korottaa ääneensä, siitä huolimatta, että he tietää millaista kohtelua heillä on sitten edessä. Ja Mary on tästä tosi kaunis esimerkki, muistetaan häntä rukouksin. Palvelutyötä vihollisen maa perällä. Tämä on enemmänkin tämmöinen story, joka kertoo Nigeriasta jotain meille, jotain mitä me kyllä aika hyvin tiedetään, mutta ehkä tässä on myöskin kaunilla tavalla jotain semmoista rohkaisevaakin elementtiä, ja siksi se on poimittu tähän uutisvirtaan tämänkertaisessa podcastissamme. Nigerialainen pastori Ishaku Manawa palvelee kristittyjen kannalta hyvin vaarallisella alueella. Boko Haramin valtakauden huipulla suuria osia hänen työalueestaan koelis nigerian Adamavan osavaltiosta oli islamistien hallussa, Ryhmä oli vallannut jopa osavaltion kaksi suurinta kaupunkia, Mubin ja Jolan, kunnes Nigerian armeija vapautti ne vuonna 2015. Väkivalta kristittyjä vastaan jatkuu alueella edelleen. Boko Haram on kerännyt voimiaan ja fulanit hyökkäilevät kristittyihin kyliin ilman pelkoa rangaistuksesta. Erään 12 kuukauden ajanjakson aikana äärimuslimit tappoivat 200 ihmistä ja 200 000 kuulit oikein 200 000 joutui pakenemaan. Juuri tästä syystä Ishaku on valinnut Adamavan työalueekseen. Haluan olla siellä, missä ihmisillä on vaikeaa, muutoin he eivät kuulisi Jeesuksesta, hän kertoo. Ishaku ja hänen vaimonsa ja seitsemän lastaan asuvat tällä hetkellä Mubissa, mutta Ishaku viettää kolme tai neljä päivää viikossa evankelioiden syrjäseutujen asukkaita. Hän tietää henkensä olevan vaarassa aina kun hän poistuu kotoaan. Kerran ollessaan matkalla Nogosvosve Savan kylään ja moottoripyörällään, hän kohtasi Boko Haramin terroristeja, jotka olivat parhaillaan polttamassa koteja ja ammuskelemassa väreillään. He katselivat menoani, eivätkä tehneet mitään, hän kertoo. Suruystivien menettämisestä on Ishakulle tuttua, hän arvioi, että Boko Haram on tappanut yli 50 uskovaa, joille hän on toiminut pastorina, mukaan lukien 37 usko uskovaa yhdestä hänen johtamastaan seurakunnasta. Surua helpottaa kuitenkin tietoa, että surmansa saaneet olivat uskossaan vahvoja. Vihamielisellä alueella työtä tehdessään Ishaku on saanut tuntea suurta iloa johdattaessaan Kristukselle Boko Haramin jäseniä, kuten esimerkiksi erään 17-vuotiaan tytön. Hän oli Boko Haramin jäsen, mutta kun hän kuuli evankeliumin, hän tuli uskoon. Auttaakseen tyttöä kasvamaan uskossaan, Ishaku lähetti hänet asumaan kristityn naisen luokse toiseen osavaltioon. Toinen Boko Haramin jäsen, Shaiaibu, tuli tuntemaan Kristuksen jouduttuan ongelmiin ryhmänsä kanssa. Hän oli tappanut monia kristittyjä, mutta Herra pysäytti hänet, Ishaku kertoo. Shoaib oli innokas hävittämään kristinuskoa, mutta ryhmässä käynnistynyt valtataistelu sai hänet erkaantumaan siitä. Kaupungin kaduilla kulkiessaan hän kuuli pastoreiden opettavan seurakuntalaisiaan rukoilemaan heitä surmaavien puolesta. Kuullessaan kristittyen puhuvan tällä tavalla, vaikka heitä jahdattiin, vakuutti Shaibun siitä, että Kristuksen seuraaminen olisi oikea tie kulkea. Otettuaan Kristuksen vastaan, Shahjabu jahtasi jahtasivat sekä hänen oma perheensä että Boko Haram, joten hän muutti toiseen osavaltioon asumaan. Nyt hän tukee vainottuja kristittyjä varoillaan ja pitää yhteyttä Ishakuun puhelimitse. Missä tahansa he ovatkaan, sinne minä menen heitä rohkaisemaan seuraamaan Kristusta. Ishaku sopeuttaa työtään kulloisenkin tilanteen mukaan. Vuonna 2014 kun sadat tuhannet joutuivat pakenemaan Boko Haramia, hän perusti seurakunnan rajan toiselle puolelle, eh, puolelle Kameruniin, siellä ollelle suurelle pakolaisleirille. Nyt Ishaku on jakanut ruokaa ja muuta apua maanviljelijöille, jotka ovat joutuneet kärsimään fulanien hyökkäyksissä ja joita on ajettu kotikylästään. Missä tahansa he ovatkaan, menen sinne ja rohkaisen heitä jatkamaan Jeesuksen seuraajina, Ishaku kertoo. Sitten varmistan, että heillä on paikka, jossa ylistää Jumalaa, vaikka se olisi vain puun alla. Sen jälkeen jatkan heidän luonaan vierailemista. Työnsä vuoksi Ishaku on paljon poissa kotoa, mutta hänen perheensä kannustaa häntä. Vaimoni on yksi heistä, jotka rohkaisevat minua, hän sanoo. Aina kun kuulen alueesta, jossa ihmiset ovat Jumalan sanan tarpeessa, minun pitää lähteä ja mennä heidän luokseen. Myös heidän seitsemän lastaan ovat sitoutuneet auttamaan isänsä kykyjensä mukaan. He rukoilevat ja rohkaisevat häntä, ja hänen vanhin tyttärensä on toisinaan isänsä mukana näillä lähetysmatkoilla. Olen päättänyt seurata Herraa, ja kärsimys on osa sitä, Ishaku sanoo. Kärsimyksestä ei pidä kieltäytyä, sillä Kristus sanoi, että meitä vainottaisiin. Näen sen ristinä, jota me kannamme Kristuksen tähden. Ishaku uskoo, että hänet on kutsuttu juuri tähän työhön, eikä tavallisena seurakuntapastorina toimiminen riittäisi hänelle. Hän menee seurakuntansa luokse sinne, missä he ovat. Hän tuntee, että hänet on varustettu vaaralliseen tehtävänsä, kuten muukin osa Kristuksen ruumista on varustettu omaa tehtävänsä varten, mukaan lukien tukemaan häntä rukouksin. Nämä on niitä tod todellisia tämän päivän uskon sankareita, eikö niin? Siis hän on Paimen hän haluaa opetuslapseuttaa, siunata, tuoda Jumalan sanaa näille uskoon tulleille nigerialaisille niillä alueilla, joissa nimenomaan Boko Haram ja nämä fulanit vaikuttavat. Ja tiettäkö, se on niin kuin selvä asia, että jos sä teet tuommoista työtä, niin sä laittaa henkesi oikeasti pantiksi, että sä tiedät sen, että mä joudun maksaa tästä todennäköisesti aika kovaa hintaa. Ja nyt tässä vaiheessa mä muistutan meitä kaikkia Marttyyrien podcastin kuulijoita, rukoillaan Jeesuksen nimessä ton ishakunimisen äh, Jumalan palvelijan puolesta, että hän saisi olla väkevä yliluonnollisessa Jumalan käytössä oleva ase noilla seuduilla, joissa hän tekee evankelimin työtä on todella kallisarvoista, mitä hän tekee. On aivan mahtava kuulla, että tällaisia uskollisia Jumalan palvelijoita on noinkin vaikeissa olosuhteissa. Me tiedetään meidän podcastin kuuntelijat, että Nigeria on yksi kovimpia paikkoja, jossa kristittyjä ihan surutta tapetaan tänä päivänä sankoon joukoon. Ja tuolla alueella toimiminen, se, se vaatii todella rakkautta Kristusta kohtaan, että sä haluat palvella noilla alueilla. Kiitetään Herraa tästä miehestä ja siunataan hänen palvelutyötään. Järjestö rekisteröi 327 kertaa vainoa Intiassa. Intian evankelisen yhdistyksen eli EFI:n mukaan Intian kristittyihin kohdistui viime vuonna ainakin 327 vainoksi luokiteltavaa tapahtumaa. Näin tapahtui huolimatta siitä, että suurin osa intialaisista vietti koronapandemian vuoksi kuukausia pelkästään kodeissaan. EFIn kertoman tietojen mukaan Ainakin viisi kristittyä murhattiin ja kuusi rukoushuonetta poltettiin tai tuhottiin. Lisäksi järjestö on kirjannut 26 ilmoitusta sosiaalisesta boikotista kristittyä kohtaan. Uskovien ei-kristityt naapurit ja kyläläiset ovat karttaneet heitä ja esimerkiksi kieltäneet kylän yhteisön yleisen kaivon käytön heidän uskonsa tähden. Raportissa kerrotaan Intian yhä kasvavasta uskonnollisesta suvaitsemattomuudesta ja uskontoon perustuvasta väkivallasta. Baharitia ja Janata-puolueen eli BJPn tultua valtaan vuonna 2014 EIFn tilastoimat kristittyjen vastaiset teot ovat yli kaksinkertaistuneet. Vuonna 2014 EIF tilastoi 147 väkivaltaista hyökkäystä Intian kristittyjä vastaan. Vuonna 2019 sama lukema oli 366. EIFn kirjaamat tapaukset edustavat todennäköisesti vain osaa Intian kristittyjen kohtaamasta väkivallasta. Suurin osa tapauksista jää ilmoittamatta koston pelosta sekä luottamuksen puutteesta Intian oikeusjärjestelmää kohtaan. Kristityt, erityisesti syrjäisillä alueilla eri puolilla maata, joutuvat väkivallan uhreiksi, heidän kokoontumisiaan häiritään ja heidän rukoushuoneitaan on tuhottu, kerrotaan raportissa. Väkivallan taustalla järjestö näkee poliittiset motiivit, korruptoituneen poliisin ja väkivaltaiset ryhmät. Huolestuttavin kehitys on ollut niin kutsuttujen uskonnonvapauslakien käyttöönotto, jotka yleisesti tunnetaan käännyttämisen kieltävinä lakeina. Lakien sanotaan kieltävän uskonnon vaihtamisen johdattaminen, johdattaminen pakolla, petoksella tai lahjonnalla, mutta kristityt, jotka ovat laillisesti kertoneet uskostaan, voivat joutua valheellisesti syytetyksi pakokäännyttämisestä. Lait voivat pahimmillaan johtaa siihen, että uskonnon vaihtamista mistä tahansa syystä voidaan pitää laittomana. Viime vuonna ainakin 66 kristittyä syytettiin vilpillisestä käännyttämisyrityksestä. Ylivoimaisesti suurin osa kristittyön vastaisista iskuista tapahtui Uttar Pradesin osavaltiossa, jossa kirjattiin 95 tapausta. Seuraavaksi eniten kirjattiin Chattisgarkissa, jossa oli 55 tapausta. Näiden pelässä tulivat 88 tapauksessa Jarkhand ja Madhya Pradesh 25 tapauksella. EIFn pääsihteeri pastori Viajes Lal vetosi sekä valtion että osavaltioiden johtajiin ja pyysi heitä varmistamaan, että laki ja oikeus tapahtuu Intian vähemmistöuskontojen kohdalla. Hän jatkoi sanoen, Erityisesti vetoamme Uttar Pradeshin, Chattisgargin, Jarkhandin ja Madhya Pradeshin osavaltioiden johtajiin, jotta he suhtautuisivat ankarasti osavaltioissaan toimiviin ääri- oikeistolaisiin ryhmiin, joiden pääasiallinen tavoite on levittää pelkoa kristittyjen ja muiden vähemmistöuskontojen edustajien parissa. Eli tässä vielä mustaa valkoisella sitä vainoa, jota Intiassa tapahtuu siinä EIF Järjestön raporto, raporttia, jota tässä teille referoin ja luin. Herra, jättäköön nämä meidän sydämiimme rukousaiheiksi. Marttyyrien äänihän Suomesta tekee työtä Intiassa. Meillä on siellä pohjoisessa Kashmirin osavaltiossa esimerkiksi eräs todella palava evankelista, Lakshman-niminen evankelista, joka voittaa sieluja. Hän on entinen hindu. Hän on tullut uskoon Jeesukseen. Hän palvelee Kristusta voittain muslimeja Jeesukselle ja hänkin kertoi eräässä haastattelussa juuri miten eräs heidän Jeesukselle voittamista nuorista naisistakin tapettiin hänen perheensä toimesta, islam perheensä toimesta siellä Kashmirin osavaltiossa aivan pohjoisessa Intiassa. Intia on todellinen polttopiste vainottujen kristittyjen tilanteen tiimoilta ja pyydän sua rukoilemaan Intian suuren osavaltion puolesta, että Jumalan armo tapahtuisi ja Herra voisi vapauttaa tuon kansan tuosta Ääri nationalismista, ettei se saisi tuhota tuota uskonnollista yhteiseloa ja myöskin se, että Jeesuksen seuraajat vainoista huolimatta saisi pysyä palavalla paikalla. Nyt me mennään seuraavaan osioon kuuntelemaan indoneesialaisen haastattelua, jossa hän kertoo meille mielenkiintoista todellisuutta Indoneesiasta. Indonesia on maailman väkirikkain maa ja se on myös maailman suurin enemmistöinen valtio. Saarilla, joissa on vahvin muslimivaikutus, kuten Sumatralla ja Jaavalla, on myös vahvaa vastustusta kristinuskoa kohtaan. Indoneesialainen raamattukoulun johtaja Linda kertoo tässä Sari Palomään tekemässä haastattelussa, minkälaisia haasteita seurakunta kohtaa Indonesiassa. I'm Indonesia is one of um, country that is well known with the muslims. We are in fact uh, used to be number 1 of the fastest growing um, muslims country in the world in the whole world. So um, we have indonesia paljon muslimeja. Indonesia tunnetaan valtiona jonka kasvaa nopeimmin Asukkaita on noin 270 miljoonaa, joista yli 80 prosenttia on muslimeja. Kristittyjen määrästä on jatkuvaa väittelyä. Tilastoihin yritetään saada mahdollisimman pieni lukumäärä kristittyjä. Heitä sanotaan olevan alle 18 prosenttia, mutta tilastojen mukaan heitä on vieläkin vähemmän. Mutta seurakunnat kasvavat kuitenkin Indonesiassa. Uh, Indonesia has uh, consists of lots of islands. So uh, different places have different challenge. Um, some islands uh, they are dominant by Muslims. And some islands, uh, for example like Sulawesi... Indonesia koostuu monista saarista. Eri alueilla on erilaiset haasteet. Islam hallitsee useilla saarilla. Sulavesi ja Kalimantan saarilla taas on vähemmän muslimeja. Esimerkiksi Kalimantanissa esiintyy paljon animismia. Näillä alueilla kristinuskon vastustus on vähäisempää. Mutta niillä saarilla, joissa on vahva muslimivaikutus, kuten Sumatra ja Jaava, siellä on myös vahvaa vastustusta kristinuskoa kohtaan. Suurin osa maan virkamiehistä on muslimeja. Vain harva heistä on kristitty. Viranomaiset suosivat ilman muuta muslimeja enemmän kuin muiden uskontojen edustajia. Se on ongelma myös kristityille, jos heidän tarvitsee hoitaa asioita viranomaisten kanssa. Kristityillä asioiden hoitaminen on vaikeampaa kuin muslimeilla. The Christian uh, is very slow in the but it doesn't mean that uh, doesn't grow. Niillä alueilla, missä islam vaikuttaa vahvimmin, kristinuskon kasvu on hidasta. Mutta se ei tarkoita sitä, etteikö kristinusko leviäisi maassa. Se tarkoittaa sitä, että on katsottava syvemmälle, mitä todella on tapahtumassa. Meille, jotka lähetämme työntekijöitä eturintamalle istuttamaan seurakuntia, vastustus on aina läsnä ja haasteet ovat aina meidän edessämme. Mutta kysymys on myös siitä, miten asiat tuodaan esille, varsinkin tällaisilla alueilla, missä kristinuskoa vastustetaan. Jos on mahdollista rakentaa hyvät suhteet paikallisiin sillä tavalla, ettei kristillisyyttä tuputeta heille, niin silloin on mahdollista viipyä paikkakunnalla pidempään. Haaste on kuitenkin usein siinä, että muslimien mielestä he omistavat maan, koska he ovat enemmistö. Heidän mielestään kristinusko ei ole indonesialainen uskonto, vaan se on tuotu maahan muualta. Tämä on yksi syy, minkä takia he vastustavat kristinuskoa. On siis ymmärrettävä, miten muslimit näkevät asian. Toinen haaste on se, että on tärkeää oppia tuntemaan ihmisiä. Maaseudulla ihmiset ovat erilaisia kuin kaupungeissa. He ovat hyvin kansanomaisia ja heidän elämänsä on yksinkertaisempaa. He ovat myös ystävällisempiä. Yleensä he eivät provosoidu kristittyjä vastaan. Mutta jos paikalle tulee joitakin, jotka pääsevät vaikuttamaan heihin negatiivisesti, he liittoutuvat helposti yhdessä kristittyjä vastaan. Normaalisti tällaista ei kuitenkaan maaseudulla tapahdu. Ainoastaan silloin, jos radikaali muslimit tulevat paikalle ja saavat provosoitua paikalliset ihmiset. On siis oltava viisas, kun saapuu uudelle alueelle. Meidän työntekijämme menestyvät aina, kun he ensin rakentavat suhteita paikallisiin ennen kuin alkavat jakaa evankeliumia. The law in Indonesia works differently in different places. Uh, we have a government law, national law, but actually in practice, the community law is actually that is. Indonesian lainsäädäntö toimii eri tavalla eri alueilla. Meillä on valtiollinen lainsäädäntö, mutta käytännössä yhteisöjen laki on vahvempi. Kun esimerkiksi lähetämme työntekijän lähetystyöhön istuttamaan seurakuntaa ja hänellä on viranomaislupa perustaa seurakunta, niin hänen työnsä ei onnistu, jos paikallinen yhteisö on häntä vastaan. Toisaalta taas, jos viranomaislupaa ei ole vielä saatu, mutta paikallinen yhteisö sallii seurakunnan perustamisen, silloin työ on mahdollista aloittaa heti. Indonesian lain mukaan kristityt eivät saa kokoontua kodeissa, vaan yhteisiä kokoontumisia saa järjestää ainoastaan kirkkorakennuksissa. Joissakin kaupungeissa lakia toteutetaan, mutta joissakin taas ei, kuten alueella, missä itse toimin. Me saamme vielä kokoontua kodeissa, mutta ainoastaan niin kauan, kun naapurit hyväksyvät asian. Jos he eivät hyväksyisi, kokoontumisia kodeissa ei voitaisi järjestää. Siksi on erittäin tärkeää luoda hyvät suhteet yhteisön ihmisiin. Indonesia has lots of islands. Um and then it's actually very big big country and hard to control in the way uh because to one place to another place is uh, very far uh, the christianity uh is not the same in every places like i mentioned before Indonesia koostuu useista saarista ja on todella suuri maa maata on vaikea hallita yhtenäisesti sillä alueet ovat hyvin etäällä toisistaan Kuten mainitsin jo aiemmin, jotkut alueet ovat vahvoja muslimialueita ja niillä alueilla kristinuskon leviäminen on hidasta. Kuten esimerkiksi Etelä-Sumatralla on paljon tavoittamattomia muslimivaltaisia alueita, joita on hyvin vaikea saavuttaa. Sen sijaan alueilla, kuten Papua, Sulavesi ja Kalimantan, ei ole muslimienemmistöä ja siellä kristinuskon leviäminen on helpompaa. Haaste siellä oleville seurakunnille on kuitenkin se, että siellä tullaan helposti mukavuuden haluisiksi. Se tarkoittaa sitä, että seurakunnat eivät ole aktiivisia. Mutta se mitä on tapahtumassa on, että islam tulee enemmän ja enemmän näillekin alueille, sillä muslimit ovat hyvin aktiivisia. Indonesian seurakuntien tulisi herätä. Muslimit ovat aktiivisia ja kohdistavat toimintansa alueille, jotka eivät ole muslimien hallinnassa. He tunkeutuvat alueille lähettämällä sinne muslimityöntekijöitä, ja vuosi vuodelta alueilla on enemmän ja enemmän muslimeja. Esimerkiksi vahvoilla kristinuskon alueilla, Papuassa ja Sulavesin saarella tilanne on se, että islam usko leviää tehokkaasti. Yksi islamin strategia on avioliittojen kautta laajeneminen. Se on tehokkain keino. Muslimimiehet menevät paikallisten naisten kanssa naimisiin. Muslimeilla voi olla vaikka neljä vaimoa. Paikalliset naiset eivät kuitenkaan pane pahakseen, vaikka miehellä on useita vaimoja. Elämä on köyhää noilla saarilla ja avioliiton kautta he saavat elatuksen vaikka olisivatkin miehensä toinen tai kolmas vaimo Indonesian lain mukaisesti jos isä on muslimi lapsetkin rekisteröidään automaattisesti muslimiksi one of the difficult thing to win a uh, muslim actually not to make them converted right why i would say that because muslim uh, Put it this way. Muslim believe in, uh, superstitions. Muslimia ei ole helppo juurruttaa kristinuskoon. Miksi sanon näin? Muslimit Indonesiassa ovat taikauskoisia. He uskovat henkiin ja harjoittavat taikauskoa. Jos he näkevät Jumalan voiman toimivan, ei saarnaten, vaan jos he näkevät ihmeet ja merkit, niin he uskovat. Haaste ei ole käännyttää muslimeja kristinuskoon, vaan juurruttaa heitä sen jälkeen. Heidät suljetaan perheen ja yhteisön ulkopuolelle sen jälkeen, kun selviää, että he ovat kääntyneet kristinuskoon. He jäävät yksin. Monet heistä palaavat takaisin islamiin, jos he jäävät ilman vahvaa tukea kristityksi kääntymisen jälkeen. Tämä tapahtuu itse asiassa hyvin helposti, ellei kristityksi kääntynyttä tueta. That's is so I see from our experience actually if they are from Muslim background convert to Christian uh, the best way is that they move from the Rukous on tärkeää, mutta yhtä lailla tärkeä on uusi perhe. Kokemuksestamme tiedämme, että kun muslimi kääntyy kristityksi, hänen on paras muuttaa pois yhteisöstä, koska sillä tavalla he saavat uuden perheen. Jos he jäävät kotiseudulleen, heidän elämänsä muuttuu vaikeaksi. Kaikki tietävät, jos henkilö on kääntynyt kristityksi. Sellaisen kanssa ei haluta puhua eikä olla muutenkaan tekemisissä, mutta seurakunnasta voi tulla hänelle uusi perhe you know used to be years before christian people are still receive challenge by beaten up you know churches get burned all this kind of thing it's physically they are they are attacked like that but nowadays it is more emotionally muussa sitten kristittyjen painostus oli enemmän fyysistä esimerkiksi kirkkojen polttoa nyt painostus on enemmän henkistä Kristityt joutuvat vaikeisiin tilanteisiin. Liikkumista rajoitetaan ja ovia ja mahdollisuuksia suljetaan nenän edestä. Se on usein pahempaa kuin fyysinen painostus. Rukoilkaa, että Indonesian kristityt eivät pelkäisi näissä ahdistuksissa. Rukoilkaa myös, että seurakunnat yhdistyisivät. Nyt jokaisella on omat suunnitelmat, toimintatavat, ohjelmat ja tavoitteet. Toivomme, että kirkot löytäisivät yhteisen sävelen. Myös Indonesian valtion puolesta on tärkeää rukoilla, että tilanne pysyisi rauhallisena. Kristityt ovat vähemmistönä ja joutuvat helposti tulilinjalle. Tule mukaan auttamaan Nigerian vainottuja kristittyjä. Autamme kristittyjä leskiä ja orpoja uuden elämän alkuun tuoden heille aineellista apua ja Jumalan sanaa. Sinäkin voit auttaa. Lisätietoja saat aiheesta www.martyrienaani.f. Aivan tammikuun lopussa me todellakin ollaan oltu tätä jaksoa. Ja eräs tälläkin hetkellä käynnissä oleva kampanja, jossa me ollaan mukana, on tämä Eritrea-kampanja ja Eritrea-asia ja projekti, jossa myöskin Marttyyrien äänen sisarjärjestöt on mukana, ja niin on myöskin Suomen Marttyyrien ääni tässä mukana, ja mikä onkaan parempaa ja ajankohtaisempaa kuin puhua hieman tästä Eritreasta. Ja tänne meidän nettisivuille www.marttyyrianaani.fi. Tänne on tullut eritrealaisesta sesunasta nuoresta naisesta. Mielenkiintoinen tosi tapahtuma, kertomus siitä, millaisen elämän hän on elänyt Jeesuksen seuraajana jo nuoresta pitäen ja kuinka rohkea Jumalan palvelijatar on kyseessä. Eritrea on semmoinen maa, että me tiedetään, että siellä on tosi rajut vainot. Ja kuitenkin mä veikkaisin, sinä, joka kuuntelet marttyyrianäinen työtä, niin sä saatat tietää Eritreasta jotain, mutta suurella todennäköisyydellä ilman marttyyrianäinen työtä tai jotain työtä, jossa pidetään kristittyjen vainoa esille, sä et tietäisi kauheasti mitään Eritreasta, että onko se millainen maa, onko se miten kristittyä kohdellaan, millainen vapaustilanne siellä on ja muuta. Ja on ihan vain siitä syystä, että mä itsekin ennen kuin mä tulin mukaan marttyyriänä työhön, niin mä en oikein tiennyt Eritreasta juuri yhtään mitään. Ja nyt Eritrea on kuitenkin semmoinen, jossa on kovat vainot, siis todella kovat vainot, ihan kärkipään maita näissä vainoissa. Siellä on erittäin mielenkiintoinen poliittinen tilanne, joka vaikuttaa siihen uskonnolliseen vapauteen. Ja myöskin todellakin marttyyrien ääni haluaa tehdä työtä eritrealaisten vainottujen kristittyjen hyväksi. Meillä on auennut siihen mahtava mahdollisuus ja projekti, josta viime vuoden loppupuolella meidän työntekijämme Sari Palomäki oli kertomassa, ja myöskin ollaan haluttu ottaa tätä eritreaa teemaa esille. Nyt tällä kertaa todellakin luen tämän eritrealaisen sesunan nuoren naisen todistuksen täältä, joka on todella puhutteleva. Sä löydät tämän saman www.martturianaani.fi. Sivustolta voit lukasta sen itse, voit käydä katsomassa sen itse. Ja mä haluan muistuttaa teitä kaikkia, että tämän, näitä kaikkia voi jakaa Facebookissa, Twitterissä tai Whatsappissa eteenpäin, toki sähköpostitsekin. Ja sä teet tosi hyvin, hei, kun sä otat omassa sosiaalisessa mediassa näitä marttyyrienäinen sisältöjä ja jaat näitä eteenpäin. Sehän on se tapa, millä nämä uutiset menee eteenpäin. Uskovat saa tietää, uskovat saa alkaa rukoilemaan näiden asioiden puolesta, ja sen lisäksi monet ei-uskovat sun Facebook-kaverit esimerkiksi saattaa ja varmasti lukeekin näitä, ja ne varmasti puhuttelee heitä. Joten suosittelen näiden jakamista eteenpäin. Eritrealainen sesuna, vanki, pakolainen ja tuleva evankelista. Sesuna katsoi hermostuneena ympärillään olevia opiskelijoita olivat juuri saapuneet pakolliseen sotilaskoulutukseensa. Sesuna tiesi useiden heistä käyvän evankelisissa seurakunnissa, jotka olivat olleet Eritreassa laittomia Sesunan lapsuudesta saakka, mutta kukaan ei myöntänyt sitä. Sesuna pyrki jaloilleen. Ympärillään olevat tytöt kiskoivat häntä paidan helmasta yrittäen saada hänet jälleen istumaan. Ystävät tiesivät, mitä tapahtuisi, jos tuolla syrjäisellä sotilasleirillä tunnustautuisi Kristuksen seuraajaksi. Eritrealaiset koululaiset viettivät viimeisen oppivelvollisuusvuotensa Savan sotilasleirillä Sudanin rajan tuntumassa. He asuvat kurissa olosuhteissa sotilaskurin alla, he joutuvat tekemään pakkotöitä ja heihin kohdistuu hyvin todennäköisesti myös seksuaalista hyväksikäyttöä. Vietettyään puoli vuotta koulutusleirillä ja sen jälkeen vuoden armeijassa heidät määrätään joko siviilipalvelukseen tai määrittelemättömän pitkään sotilaspalvelukseen. Muita uravaihtoehtoja ei ole. Tämän pakollisen sotilaspalveluksen vuoksi vuosittain tuhannet eritrealaiset opiskelijat pakenevat maasta. Minulla on raamattu ja olen uudesti syntynyt kristutty, Sesuna sanoi rohkeasti. Vartijat johdattavat Sesunan selliin. Hän makasi maalattialla viranomaisten neuvotellessa hänen kohtalostaan. Hänen vanhempensa tiedettiin kuuluvan eritrean ortodoksiseen kirkkoon, joten jotkut uskoivat, että Sesuna voitaisiin ehkä taivutella luopumaan kerettiläisistä evankelisista ajatuksistaan. Toisten mielestä Sesunan rohkea tunnustus tarkoitti sitä, että häntä ei pystyttäisi enää taivuttelemaan. Sen vuoksi hänet pitäisi vielä vankilaan ennen kuin hän ehtii levittää uskomuksiaan muille opiskelijoille. Vankeussotilasleirillä ei ollut Sesunan ensimmäinen vastoinkäyminen. Hänen vanhempansa olivat tiukkoja Eritrean ortodokseja. He rosivat Sesunan ollessa nuori ja hän alkoi ja hän kasvoi enonsa kodissa, jossa hän ei koskaan ollut tervetullut. Ollessaan 14 vuotias Sesuna luki raamatun ensimmäistä kertaa. Se oli edellytys vapaaehtoiselle luterlaisen seurakunnan pyhäkoulussa käymiselle. Jumalan sanan tutustuttuaan Sesuna havaitsikin, että monet hänen vanhempiensa opetuksista eivät olleet raamatullisia, sen jälkeen hän alkoi käydä laittomassa evankelisessa seurakunnassa. Vain neljä uskonnollista ryhmää oli laillista. Eritrean ortodoksinen kirkko, luterilainen kirkko, roomalaiskatolinen kirkko ja islam. Vuodesta 2003 lähtien viranomaiset ovat jahdanneet laittomien seurakuntien johtajia ja pidättänyt tuhansia kristittyjä. Monet heistä ovat olleet vankilassa siitä lähtien. Savassa viranomaiset päättivät, että Sesuna ei voisi päästä takaisin luottokatoveriensa pariin. Sen sijaan hänet lukittiin naisten vankilaan, jossa hän jakoi viheliäiset olot 15 muun naisen kanssa. Vankila koostui metallisista laivakonteista, jotka olivat jäätävän kylmiä yöllä ja polttavan kuumia päivällä. Naisten oli syötävä sormin, toisinaan lattialta. Ja he kärsivät aliravitsemuksesta, huonosta hygieniasta ja sairauksista, joihin oli vain niukasti tai ei lainkaan lääkytystä tarjolla. Käymälään he pääsivät vain kerran päivässä, ilta kuudelta. Vartijat pelkäsivät joidenkin heistä yrittävän paeta, joten heidät vietiin jonossa ulos ja vartijat tarkkailivat heitä. Jotkut vartijat käyttäytyivät niin sopi, sopimattomasti, että sesuna lakkasi käymästä tarpeellaan. Jotta se oli mahdollista, hän söi ja joi hyvin vähän. Hän sairastui. Hänet raahattiin viikoittain kuulusteltavaksi ja siellä viranomaiset kuluttivat tuntikausia taivutellakseen häntä kieltämään uskonsa. Tiesin, että minun olisi tarvinnut vain kieltää Jeesus ja olisin päässyt vapaaksi, se Sesuna kertoo. Sesunan terveys heikkeni niin, että hän ei enää pystynyt liikkumaan. Vartijat kantoivat hänen velton ruumiinsa sairasosastolle. Hän oli kuitenkin niin heikko, että hän putosi sängystä ja loukkasi selkäänsä kolmesta kohdasta. Vartijat veivät hänet leikattavaksi pääkaupunkiin Asmaraan, mutta tekivät selväksi, että toivuttuaan edessä olisi paluu vankilaan. Perhe oli hylännyt hänet ja hänellä oli edessään elinkauntinen armeijapalvelus tai vankeus, joten Sesuna päätti paeta Eritreasta. Hän pakeni Etiopiaan. Olosuhteet siellä eivät olleet juurikaan paremmat. Etiopiassa hänet määrättiin huonoimpaan neljästä eritrealaispakolaisten leiristä. Hänen muslimihuonetoverinsa löivät häntä usein ja varastivat hänen ruokaannoksensa. Sesuna masentui ja harkitsi paluuta Eritrean. Jonkin ajan kuluttua hän alkoi kuitenkin osallistua leirillä järjestettäviin evankelisiin Jumalan palveluksiin. Se oli ensimmäinen kerta hänen elämässään, kun hän sai ylistää vapaasti. Hän ryhtyi myös opettamaan taas pyhäkoulussa, Seurakunnan johtaja tapasi Sesunan ja suositteli häntä ilmoittautumaan marttyyrien äänen tukemaan pakolaisleirillä toimivaan raamattukouluun. Sesuna opiskelee siellä nyt ensimmäistä vuotta ja hänellä on oma huone. Kun tulin ensimmäistä kertaa raamattukouluun, kuvittelin tietäväni paljon, hän sanoi. Hetken päästä tajusin, että en minä tiedä mitään, mutta se on haastanut minut oppimaan lisää Herrasta. Jumala malmistaa minua työhönsä tulevaisuudessa. Vaikea nuoruus ja perheen tukea vaille jääminen voi olla lannistavaa, mutta Sesuna näkee sen valmistautumisena tulevaan työhönsä. Jumala on poistanut ihmiset elämästäni, jotta en olisi heistä riippuvainen, ja se auttaa minua olemaan vahva, hän pohtii. Monia vaikeuksia nuoren elämänsä aikana kokenut Sesuna katsoo järkähtämättömän keskittyneesti iankaikkisuuteen. Tiedän, että kaikki maallinen päättyy aikanaan, mutta jos meillä on Herra, niin meillä on kaikki. Eikö ole ihana todistus tämän nuoren Jumalan palvelijan elämästä? Herra, häntä siunatkoon, jääköön sesuna meidän rukouksiin, jääköön Eritrea meidän rukouksiin. Toivottavasti tämäkin segmentti tuo meille Eritrean järkyttävän todellisuuden, että kristittyjen olot on hirvittävät siellä. Ennen kaikkea evankelistan ja vapaiden suuntien kristittyjen olot. Ja tämän lisäksi mä oikeasti kehotan sinua, että et rukoile tämän Eritrea-kampanjan puolesta, joka meillä on myöskin käynnissä. Se pääset tutustumaan kaikkiin näihin tuolta meidän nettisivujen kautta www.marttyrianaani.fi. Me halutaan auttaa Eritrean kristittyjä, ja tämä raamattu koulukin on yksi aivan mahtava tapa auttaa Eritrean kristittyjä, että he tulla Jeesuksen todistajiksi monella tavalla. Tule mukaan Marttyyrien äänitoimintaan. toimintaan. Tilaa ilmainen lehtemme numerosta 040 55 22 309 tai sähköpostitse osoitteesta info at Voit osallistua vainotun seurakunnan tukemiseen rukouksen kautta, tukemalla projekteja taloudellisesti, kirjoittamalla uskonsa tähden vangituille ja osallistumalla vetoomustoimintaan. Jokaisen podcast-jakson lopussa me katsellaan aina yhdellä viikolla eteenpäin näitä Marttyyrien tilanteita, tilaisuuksia, ohjelmia niin radion kuin TVnkin osalta. Ja todellakin me elämme tänä päivänä 29. päivää tätä juuri alkanutta vuotta 2021, eli tammikuussa olemme. Ja perjantai 29. on tänään sitten koittanut. Marttyyrien ääni Aasiassa, Marttyyrien äänen TV-ohjelma tulee tänään 15 yli 9 illalla, eli 21.15. Tulee meidän telkkariohjelma, se tulee tv 7 ja ne on ollut tosi suosittuja, me ollaan saatu niistä mahtavaa palautetta jatkuvasti. Keskustelemassa on meidän toiminnanjohtaja Hannu Lahtinen ja meidän päätoimittaja Ilpo mäki He keskustele Marttyyrien äänen Aasian työstä ja Hannulla on todellakin oikein mielenkiintoista asiaa luvassa, joten suosittelen tätä kyllä lämpimästi. Huomenna 30. päivä tammikuuta kello 15.00, eli äh, siinä iltapäivällä, sydämen halu seurata Jeesusta vainoissakin. Tämä on Marttyrien äänen radio-ohjelma, joka tulee Radio Dein taajuuksilla. Siellä käsitellään Jumalan sanaa Tuolta ensimmäisestä Pietarin kirjasta, jota me ollaan myöskin tehty täällä podcastissa, mutta radiossa me myöskin sitä teemme. Tervetuloa kuuntelemaan tätä radio-ohjelmaa, jos olet radiovastaanottimen ääressä huomenna lauantaina kello 15.00. Ja sitten viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, ensi viikon tiistaina helmikuun toinen päivä, kuukausi on juuri vaihtunut, Suurten vetten päällä Marttyyrien matkassa radio-ohjelma. Tämä radio-ohjelma ei tule Radio Daylta, vaan se tulee Radiopatmoksen puolelta, Radiopatmoksen taajuuksilta. Nämä kaikki on kuunneltavissa aina Radiopatmos Plus-kanavan kautta myös sitten jälkikäteen, jos käyt tekemässä ilmaisen tilin sinne Patmos Plus-palveluun internetissä, niin siellä tulee myös arkistoituna kaikki nämä mahtavat radio-ohjelmat, suosittelen niitä ehdottomasti ihan jälkikäteenkin kuuntelemaan. Mutta jos olet tämmöisen radiovastaanottimia äärellä ensi tiistaina, toinen päivä helmikuuta kello 18.15, niin sieltä tulee tämä Marttyyrien matkassa ohjelma, jossa puhutaan vuonna 2017 pidätetystä kiinalaisesta pastorista John Kaosta, kun hän oli yrittämässä Myönmarin ja Kiinan rajaa, josta rajanylitys ei ollut yleisesti sallittua. Ja suosittelen tätä radioohjelmaa todellakin, niin kuin näitä muitakin. Me pidetään näitä siksi esillä, että meillä tulisi tieto vainotuista, ja meidän sydämemme syttyisi rukoilemaan ja auttamaan vainottua seurakuntaa. Tämä on se näky, jota marttyyrien ääni kantaa Suomen kristittyjen kohdalla. Taas kerran kiitän nöyrästi, että olit näillä aaltopituuksilla tänä perjantaina mukana, tai jos olet kuuntelut tätä myöhemmin, niin kiva, että olet myöhemminkin kuunnellut tätä. Ensi viikon perjantaina on taas kerran sitten uusi marttyyrien Ääni podcast-ohjelma. Tässä kohtaan toivotan sulle runsasta Jumalan siunausta. Ota Marttyyrien äänen toiminnasta omassa seurakunnassasi ja kutsu työntekijämme puhumaan seurakuntaasi tai rukouspiiriin. Ota yhteyttä numeroon 040 55 22 309 tai sähköpostitse info at